Ja, det bästa var väl att det var så att det var Far Cry 5 Slayer i hej hej vai hej hej. Onko se päällä jo? On, kiitos. Onko se? Haluaisi sanoa vaan. Halo? Hallo. Jos sä pitäis... Halo? Pitäis saada josta auto. Halo. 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 Vittu kuulen. Se puhuu mitä? Puhuu koko aika. Mä kuulun yhtikäs pitää. Joo. Joo. Tota, niin. Video on päällä ja... Tai siis toi on nauhoitus päällä ja... Tätä Far Cry 5 tänään pelataan. Vitossa tänään pelataan. Mihin sä hävisit? Minä. Joo, pitäis ottaa joku auto. Tuolla auto. Mutta vapaudutaan toi tukikohta. Älä me... Missä se on? Älä mene liimaa metsu. Näkki. Ai niin tuolla. Tuolla toi... Näetkö ton vihreän vilkkuvan valo? Näen. Joo, joo. Ja juuressa on tommonen boksi. Sen kun hajottaa, niin noi ei pysty kutsua apuvoimiin. Älä. Ei, älä. Ei, pidä hajottaa. Joo, tuota vähän. Oota vähän. Sulla on jengi sua eessä. Joo, pitää mennä varovasti. Ei pärjätä. Tällaisena. No nyt se on rikki se laatikko. Joo. Kierretään täältä vasemmalta. Mä selvisin silleen aika pitkälle. Menin tonne katolle. Joo. Alright. Lähti etsimään. Mitä? Sit kyyryssä, niin missä aina C-tä, niin näkee just paljon huonommin. Ah. Se olisi yksi jäbä. Niin on. Niin vasta. On. Siellä kaksi jäbää vielä näkyy tuolla. Joo. Otetaan, niin täytyy napsi yksi kerralla. Tossa on toinen. Fuck! Laisen tuolla tynnyrillä. Jep. Vittiä sieltä tulee nappi. Nyt loppu panoksen vittu. Ja juosta. On sun varmaan pistooli. Pidät kuuta pohjassa, niin... Kun näkyy noin pyssyt. On. Eikö se pistooli? Joo. No. Katsotaas kuka tuolla. Tuolla on syks. Mä yritän snipaa sen täällä. Snipaa. Tuolla on lisää. Mä pirusti porukkaa. Mä liimaan ton hengusta. Saan kaksi. Mennään taas eteenpäin. Jep. Tässä se on Far Cry 5. Testissä tänään. Ensin vaikuttaa tämä pelistä on ihan 5-5. Eiks palaa mukavasti? Oho. No, se on vapautettu. Jep. Voit nyt saada ostettu paukku, jotta tänne tulee oma. Eikö se... Okei, okay, ole ollut. Mä kysynkin. Jos mä ensin kysynkin. Eikö se... Okei, okay, ollut jo.
Veikko Kalja. Vittu. Veikko Kalja? Pitäisikö sunkin ottaa jotain skillejä, eli tabista? Sit sieltä ylhäältä se lukee map, niin se ympyröity tähti. Eli tossa. Mullakin on noita pisteitä. Saadaan ottaa human fish. Mä tein ottaa lisää pyssyjä. Minkä pyssy aseet tuli? Lupan. Saanko sä Raktori? Mä menen sinä ja... Tää on täällä on sit pyssykauppa. Kansi tulla hakee. Et saa uusia pyssyjäkin. Tarviisin kyllä kirveä. Ja mulla on rahea. Ammo. Mulla on rahaa mihinkään. Joo, mä just sain ammo perkeä. Kiitos. Ostitko sä ammukset täytyy? Tos kyytiin. Ei sinä mahu kahta. Älä! Voi vittu! Voi vittu sun kanssa. Jaa, et mun Raktorin. Nyrkki lasista läpi. Ei se koira piti pelastaa. Enas vähän. Se oli tonne. Minne suunta? Suoraan. Saiks sä navi? Ei. Tuo. Me mennä täs puuta vähän poikki. Tuossa on kalkkuna. Ai. Ja voin pienelleen. Ai. Varo, oota. Stop. Eiku ei se ollutkaan viholle. Näet saa questejäkin välillä. Hyppää nyt kyykki, saatana. Sitä nyt pääsin. Missä se oli se navi? Tuolla, vasemmalla. Jee, yeah, Raktori. Pyöriks peli hyvin? Joo. Ja mä nauhoitan päälle pätäkin. Tää on nyt kyllä, missähän se olis? Miten? Tiedät sä sen koiran, mikä... Mä en muista osas, kun se... Ettiin varusteetkin. Se oli ihan hyödyllinen kaveri. Ei se kyllä tuolla ollut. Helvetissä se on. Hei. Täällä. Jeesa. Tuo. Urpitta farmaa.
Wow, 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 wow. Mitä jäätte, koira vai? No tuo häkis haukeli. Yeah. Varo! Ei vittu. Väät liimaset. Ja koira. Tulee se kyllä henkihän just. Mua ampu sille. Aha! Mut saiskatti. Saat sen koilaan. Tossa on koira kokea. Ei, koira pysäy. Pienä poika! Pienä poika! Sen saa kaveriksi tässä. Se tappaa ihmisenkin. Ampuu. Siinä pura. Mä ampuu sen. Päähän. Varo, varo, tulee porukkaa. Juuu, koira seuraa, ai. Auta, koira puree mua. Koira pelastaa mua. Joo, nyt se seuraa meitä. Jätä haulikon. Haulikon saati. Tääks tää koira auto? Ei tuu kyllä auto. Se juoksee kyllä nopeasti perässä. Tos on taskulamppu. Älä hiota toisten ikkunoita. Mulla on puuma. Mikä leikkaa ruoho? Puuma on metsästön. Koira ei. Ai perkele! Ai! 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 Tuo auttaa yhtään vaan. Perkele! Nukahtihan se päätänä. Yljessä. Sit saa rahaa sen purkista myö. On yljetty. Yljetty on. Päätänä runkkana sitä kimppuu. Ai. Viisi mitä viiä. Voit saattaa auton alle viiä, mut siinä sopii. So. Mitä tänä? Ei tää, ei nakkaa. Opaa! Ala! Voi pilli vehu. Joku laittu mun vihoks perkele. Siellä laittu mun vihoks. Mä halusin näyttää. Niin. Ei, kalakkuna hyökkää mun kimppu. Eiks koira hoida? Missä koira? Koira kuoli missä? Noni. Voi perässä reikin. Koira hoita. No kalakkuna. Paho. Ai perkele kalakkuna! Eipä hoitanut. Koira on heti hänkäs kalkkuna kimppu. Mitä vittu?
hautajaiset nyt. Mä sanon YouTube-katsojalle näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tää tähän, onko loppu sanoja? Ei, haistakaa. Paska vittu. Kalkkuna. Menkää töihin!